IHChan on meidän toinen iso kansainvälinen turnaus. Moni ei varmaan tietysti tiedäkään, että sen historia periaatteessa on ulottuu aika pitkälle, koska se on niin kuin jatkumoa aikanaan melkein 15 vuotta sitten aloitetulle DVA Challengelle, joka oli niin kuin alun perin junnut edellä suunniteltu kisa, jossa oli tarkoitus, että niin kuin alle 20 kohtaa loppuottelussa sitten yli 20 nuoret vastaan vanhat ajatus siinä. Ja sekin oli alun perin tarkoitus, että se olisi kansainvälinen, mutta tavoittiin lähinnä niin kuin virolaisia kyllä ihan hyvä määrä ja tietysti tehtiin vähän varovaisemmalla pohjalla. No Ballmaster ei sinänsä varsinaisesti ollut pohjana, vaan varsinainen yksi alkusysäys sitten IHClle oli korona ja koronavuodet, kun 21 Ballmaster-turnaus koronan takia jouduttiin pelaamaan elokuussa 2021, niin se lui uskoa sit siihen, että elokuussa voisi olla paikka niin kuin toiselle kansainväliselle turnaukselle, ja 22 Ballmasterin jälkeen keväällä ruvettiin vähän enemmän niin kuin tarkemmin suunnittelemaan, ja mä olin Euroopan liittoon Valkerin yhteydessä keväällä 22 siitä, että mahtuisiko tämmöinen kisa tuohon EPT-kalenteriin vuodelle 2023, eli asioita pitää tehdä pitkällä aikajänteellä hyvissä ajoin, ja sille löytyi paikka ja sitten alettiin sitä tarkemmin suunnittelemaan, ja alusta asti oli oikeastaan selvää, että formaatti pitää olla jotain muuta kuin Ballmasterin formaatti. Mietin formaattia, mikä niin kuin houkuttaisi mahdollisimman laajaa porukkaa, ja lisäksi sitten niin kuin ajateltiin, että siinä pitää olla ehkä 3 kategoriaa, että huomioidaan juniorit tietysti ja seniorit ja vähän vanhemmat, että he saadaan niin kuin joukolla sinne mukaan, ja normaali kategoria 20-50. Suuri ryhmä siinä, ja sitten sen rahan perässä ehkä siinä kohti eniten. Formaatti on mun mielestä erinomaisen onnistunut, ja se oli periaatteessa heti voi sanoa, että tietyllä tavalla menestys heti alkuun. Kansainvälinen turnaus sai ekana vuonna jo niin hyvin pelaajia. Tänä vuonna on 4. turnaus. Vahva usko on siihen, että jatkoa tulee. Siinä mielessähän turnaus on niin kuin hienoa, että meillä on ollut turnauksen tavoitteen mukaiset voittajat oikeastaan joka vuonna. Että meillä on 3 turnausta ollut. Ensimmäinen vuosi voittaja oli nainen, toinen vuosi voittaja oli juniori ja 3. vuosi voittaja oli seniori. Eli niin kuin se, mitä sillä tavoiteltiinkin, että laajaa kohderyhmää, ja sehän kaikki 3 on ollut toki erinomaisia keilaajia. Tavoite on se, että niin kuin olisi 300 vähintään niin kuin eri pelaajaa ulkomaalaisissa. Lähelle 100 pelaajaa niissä tavoitteissa ei varmasti olla ihan tällä hetkellä. Jos puhutaan isoista tapahtumista, niin tietysti se, että meidän pitää saada ihmisiä liikkeelle, myös katsojia. Että tietysti pelaajat on ehdoton asia, että niitä pitää olla riittävästi ja pelaajat olla liikkeellä. Meillä on ollut vähän liiankin hyvää striimiä täältä ja ihmiset jäänyt sitä katsomaan kotiin, että pitäisi saada tänne paikan päälle. Ja tietysti olennainen asia on järjestelyt ja kokenut henkilökunta, niin yhteen toimiva tiimi. Ja yksi on tietysti, että ratasolosuhde on sellainen, että se niin kuin motivoi ihmisiä keilaamaan. Että en ole sitä ajatellut sen tarkemmin, mutta täytyy vetää kotiin päin. Toi voittaa toi Noa Vilokkinen.